mä tussin tänne näin. Human race. Tuu. Tossa se on. Mä tulen. Run to the hills. I gonna smite you now. I gonna Oota. you now. Human race. Ai perhana. Mikä oppimau tommonenkin on? Ihan vaan koska ei. Äijä veti setti. Ja sähän et vedä mitään settiä. Kato näitten taistelu. Epic fight. Ei ne oo mitään verrattuna meidän. Tuu tänne päin, koska mä oon vähän edes. Joka ei toi mitään verrattuna meidän fightiin. Human race. Pippeli ei vetänyt kunnon hittiä toi. Saanko kysyä mikä tää sun? Dragon Deckeri. Oho, nyt tuli kuule iso seiffi. Nyt tuli aika iso seiffi. Oho, nyt tuli kuule iso seiffi. Vähän lakas niin. Mä Joo, näyttäisin vähän lakaa jo. Mullakin vähän lakaa. Joo, joo. Vähän lakas. Mikä pippeli tollanen? Toi oppimaan vetää jäätävää settiä. Kohta näet setit. Mut sä näet setit. Pippeli. Oh shit. Come on, heitä No way, mä en aio kuolla tänä yönä. Mä en halua kuolla täällä vildussa. Henkka on pippeli nama, kun hän otti jonkun ihmeen oppimauliin. Pippeli. Loppu kohtaa spotti. Mä otin yhden prayer poten loppuun kohti jo. Mä en haluu. Tulee, hitti, ei tulekaan. Ja ei tule. Seuraavaksi mä vääntä meidän keari. Okei. Much. Oh, no. Ajatava nopea. Mäkin tässä defense samalla. Human race. Minä oon tuossa vähän Nakkivene. se on lähellä. Ei se on. Moi vaan nakkivene. Nyt tulee turpaa. Oho. Tulee turpaa niin pyydä. Todella mä kuulun paljon. I almost died. Hittas nyt. Feel my way to the darkness. Ja sä Henkka et varmaan vedä tuolla setiin. Varmaan tää kanava ei hittaa sun mitään. Ai ei hittaa mitään. Mun piti olla yllätys, mutta sitä ei voinutkaan käyttää virtuossa. Sä voisit sä No syödä. snelmaan. Ja voit lagittaa. Mikä on snelma? Eiku niin se on. Mulla lagittaa. Arva jos mulla. Äijä niinku tappaa mut. Lagaaks sulla vieläkin? Hei. Äijä saisit tappanut mut koska mut loppui just äsken fuuri. Ui. Mikä toi oli? En mä tiedä. Okei. Joo. Oho, no ihan sama mä oon ottaa ihan potion. Älä hakkaa vielä. Ja sä teet. Mä sanoin, että juotavaa saanut ottaa tänne mukaan. Joten mä tein sitä juotavaa. Ja arva mitä? No. Mä sanoin, ettei syötävän foodi saanut ottaa. No johan skakkaana mitä? Arva mitä? Mulla ei oo cooking-levua tehdä näitä. Suortissa. Okei, no niin mennään sit näin. Missä nyt tässä omittaa? Money bro. Tuo. Ihan saipa. Kuinka prosenttia se vei? Mä otin ottanut. Ota, mulla on. Joo, ei tää vie paljon. Ai! Miten tää on noin OP? Mä näytän sun Kuinka foodis sulla enää? Ei yhtään. Mulla on vielä 3. No niin sä voitit mut. I never surrender! Jaha. Get back in. You never gonna kill me! Joo. Arva mitä? Onneksi tää ei mennyt videoon. Rekordaa. Noniin, nyt mä rekordaan. Kolmas, Mitä toi mun koira murisee? kolmas yritys. Toden sanoo. Ei koota mä syön äkkiä noin. Niin tuu sit. Ai. Äijällä oli spessu, ei. Niin oli yksi. Se tuli tuossa matkan varrella. Ai pimpeli. Äijä tappaa mut. Ai perhana. Hita. Oh. Yes. I won. No ehkä sen takia, koska ei ollu spessui.